到我。Mennään käymään se, ei mennä tuossa kun mä en tunne. Mennään siihen, mikä siis on. Antikyvomma. Niin. Siinä on pomma kiinni. Hyvinhän tuli myö. Aika paljon. Aika paljon. On kanti ees, on kanti ees. En mä usko, että se noin hyvin meni. Io se ne mi inizio una sciotte sciove, ma non se ne inizio una niente sex. Ho tre sciove, fenfi, la sciove. Finis. Ne på Stockman i Åbo. Långsam. Traction is. Lite sliten och jättefin. 13 år sedan den moderniserades. Den moderniserades.